Se on Antti Liveltä terve. Tervetuloa katsomaan tätä ytimekästä videoa, missä käsitellään virtuaalitapahtumien avainsanojen läpi. Oletko valmis? Virtuaalitapahtuma on täysin verkossa järjestettävä tapahtuma, joka voi olla kooltaan pieni tai suuri. Sä voit tehdä sen kevyemmin, esimerkiksi Zoomin tai Teamsin päällä, tai sitten suurempana toteutuksena virtuaalitapahtuma-alustan, kuten Liveto, Hopin, Prella tai Hubilo päällä. Hybriditapahtuma puolestaan on tapahtumamuoto, missä yhdistyy virtuaalinen puoli ja fyysinen puoli. Tämä tarkoittaa sitä, että ne osallistujat pystyy olemaan vuorovaikutuksessa niin fyysisessä kuin virtuaalisessa maailmassa tai näiden yhdistelmässä, eli siinä hybridin muodossa. Minä voin esimerkiksi osallistua paikan päältä myös virtuaaliseen puoleen ja vaikka käymään siellä keskustelua muiden osallistujien kanssa. Webinaaria puolestaan voidaan kutsua myös verkkoseminaariksi. Webinaari on myös virtuaalisessa muodossa toteutettava tapahtuman muoto, jossa osallistujat näkevät puhujan reaaliajassa sekä alustasta riippuen mahdollisesti näkevät myös muita osallistujia tapahtumalistauksessa. Yksi esimerkki sinulle webinaarityökaluista on GoToWebinar. Virtuaaliständi puolestaan on virtuaalitapahtuma-alustalle luotu piste, jota voit mielessäsi verrata esimerkiksi näyttelyasettajapisteeseen fyysisessä messumuodossa. Näillä ständipisteillä voidaan esittää kumppanista esimerkiksi tietoa tekstin, videon tai live-videokeskusteluiden muodossa. Näillä ständipisteillä tyypillisesti käydään keskusteluita chatin yli tai myös one-to-one tai ryhmävideopuheluissa. Virtuaalitapahtumissa on yleensä myös chat käytössä. Tämä chat tarkoittaa sitä keskustelufoorumia, missä tyypillisesti voidaan keskustella niin julkisissa huoneissa kuin myös one-to-one huoneissa. Erona näissä on se, että näissä julkisissa keskusteluissa tyypillisesti koko keskusteluhistoria listautuu kaikkien nähtäville, kun taas näissä one-to-one keskusteluissa se on kahden keskistä keskustelua ja historia näkyy vain näille osallistujille. Striimi ja striimaus, eli suora toisto. Nimensä mukaisesti tarkoittaa suorana toisettavaa lähetystä. Tämä striimi itsessään pistetään sitten johonkin playeriin, joka taas voidaan sitten asentaa tämmöiseen virtuaalitapahtuma-alustaan. Moderointi ja moderoija, tuttavallisemmin virtuaalinen järjestyksen valvoja. Tyypillisesti tämmöinen moderoija on henkilö, joka huolehtii siitä, että virtuaalitapahtuman sisältö ja kontentti pysyy siistinä. Käytännössä tarkoittaa vaikka sitä, että minä pystyisin vaikka katsomaan tämän tapahtuman chat-keskustelua, ja jos mä näen siellä jonkun minun mielestä epäsoveliaan kommentin, niin minä pystyn sen moderoijan roolissa poistamaan sieltä. Tekninen toteutus ja teknisen toteutuksen henkilökunta. Tyypillisesti tämä kokonaisuus tarkoittaa ulkopuolelta ostettavaa palvelua, joka voi olla esimerkiksi sun virtuaalitapahtumassa kuvauspisteen rakentaminen, mikä sisältää tässä tapauksessa kuvauskaluston, valaistuksen, mikityksen, jne. Ja tätä koko kalustoa operoivan henkilöstö. Osallistujakokemus. Tämä kokonaisuus muodostuu erilaisista kontaktipisteistä, joita se osallistuja näkee ja kokee sen koko tapahtuman elinkaaren aikana. Näitä kontaktipisteitähän alkaa muodostumaan jo reilusti ennen tapahtumaa, niitä on tapahtuman aikana ja myös tapahtuman jälkeen. Näistä kontaktipisteistä ja osallistujakokemuksista pitää huolehtia ihan samalla tavalla niin fyysisissä tapahtumissa kuin myös virtuaalisissa tapahtumissa. Virtuaalitapahtuma-alusta tarkoittaa tyypillisesti semmoista palvelua, mihinkä pystyy lisäämään useita eri toiminnallisuuksia ja useita eri tiloja. Näistä esimerkkinä vaikka lavat, sivulavat, missä voi olla näitä eri striimejä, sitten sulla voi olla näitä eri kumppanitiloja ja sessioita ja näin edespäin. Näitä virtuaalitapahtuma-alustoja on olemassa niin pienempiin tarpeisiin ja suurempiin tarpeisiin. Sitten muutama sana numeroista. Kävijädataa ja osallistujaprosentti. Tämä kävijädataa on sitä dataa, mitä sä saat sieltä sun virtuaalitapahtuma-alustasta, jonka avulla sä ymmärrät todella hyvin sen, että ketä siihen tapahtumaan on osallistunut ja mitä sisältöä on kulutettu ja puolestaan mitä sisältöä ei ole kulutettu. Tämä osallistujaprosentti puolestaan kertoo sulle sen, että minkä verran esimerkiksi tapahtumaan ennakkoon ilmoittautuneista henkilöistä lopulta on osallistunut siihen tapahtumaan, eli osallistujaprosentti. Kumppanuuspaketti tarkoittaa näitä yhteistyökumppanipaketteja, joita tehdään ihan samalla tavalla virtuaalisella puolella kuin fyysisten tapahtumien puolella. Nämä virtuaalisten tapahtumien kumppanipaketit tyypillisesti sisältää tämmöisen näyttelyasettajapisteen,
mistä oli aikaisemmin puhetta. Mutta sen lisäksi se kumppanipaketti voi sisältää esimerkiksi mainosinserttejä siihen lähetykseen. Tapahtuman alustaa voidaan brändätä sen kumppanin brändin mukaan. Ja periaatteessa mitä vaan tämä yli. Eli kumppanuuspakettien rakentamisessa virtuaalitapahtumaan on vain ja ainoastaan yksi rajoite, ja se on sun mielikuvitus. Jokainen meistä tietää, miten puuduttavaa on istua pitkään verkkotapaamisessa. Senpä takia seuraava sana onkin osallistaminen, mikä on hyvin tärkeä termi osana virtuaalitapahtumia. Osallistaminen tarkoittaa näiden tapahtuman osallistujien aktivointia, mitä voidaan tehdä esimerkiksi kyselyiden, äänestyksien, chatiin tai videokeskusteluiden avulla. Green screen, eli vihreä tausta, kuten tässä minunkin takana on. Tämä vihreä tausta mahdollistaa sen, että niin live- kuin tallennemuotoisissa videoissa me voidaan laittaa sen puhujan taakse minkälainen tausta tahansa. Tausta voi olla videokuvaa tai stillikuvaa. Sitten muutama sana liikenteestä. Yhdensuuntainen tai yhdensuuntainen lähetys tarkoittaa lähetystä, mikä tulee esimerkiksi vain ja ainoastaan puhujalta vastaanottajalle. Tässä yhdensuuntaisessa lähetyksessä me ei voida olla vuorovaikutuksessa tämän videoyhteyden yli. Kahdensuuntainen tai kahdensuuntainen lähetys puolestaan tarkoittaa sitä asetelmaa, missä tämä videoyhteys toimii molempiin suuntiin. Tällöin tässä kahdensuuntaisessa liikennöinnissä me voidaan luoda vuorovaikutusta eli keskustelua kuvan ja äänen avulla. Reaaliaikainen eli tässä hetkessä tapahtuva. Tämä video ei ole reaaliaikainen, koska tämä tulee tallennemuodossa. Reaaliaikainen striimilähetys puolestaan tarkoittaa sitä, että katsojat näkee reaaliajassa sitä lähetystä, mitä tapahtuu esimerkiksi tapahtuman studiossa numero 1. Näissä reaaliaikaisuuksissa on hyvä huomioida myös latenssi, mikä tarkoittaa sitä, että siinä kuvassa voi olla pieni viive. Sitten hieman skifimpää sanastoa, VR eli Virtual Reality. Tämä tarkoittaa virtuaalista todellisuutta, johon tyypillisesti tapahtuman osallistuja esimerkiksi voidaan viedä tämmöisten virtuaalisten lasien avulla. Tämmöisiä virtuaalisia laseja valmistaa esimerkiksi Oculus tai suomalainen yhtiö Varjo. AR eli Augmented Reality puolestaan tarkoittaa keinotekoisesti luotua todellisuutta, joka yleensä luodaan tietynlaisten digitaalisten välineiden avulla. Tästä yksi konkreettinen esimerkki sulla on vaikka Pokemon Go-peli. Eli mä pystyn katsomaan mun puhelimen läpi jotain oikeaa vaikka maisemaa, ja se peli luo sinne todelliseen maailmaan esimerkiksi tämmöisiä digitaalisia hahmoja, joiden kanssa mä voin pelata. XR eli Extended Reality puolestaan tarkoittaa näiden VR- ja AR-mahdollisuuksien tämmöistä kombinaatiota. Eli jatketussa todellisuudessa voidaan yhdistellä asioita niin virtuaaliselta puolelta kuin oikeassa elämässä tapahtuvia asioita. Q&A tai tuttavallisemmin Q&A tarkoittaa kyselyitä tai kysymyksiä, joita voidaan esittää osana virtuaalitapahtumaa. Nämä kysymykset voi olla esimerkiksi reaaliaikaisesti tehtäviä, joita voit esittää sen tapahtuman aikana, jotka taas tämä moderoija lukee sitten läpi ja päästää esitettäväksi parhaaksi katsomansa. Polls puolestaan tarkoittaa äänestyksiä. Näitä äänestyksiä voidaan myös tehdä reaaliaikaisesti osana virtuaalitapahtumia. Se voi olla esimerkiksi jonkun puheenvuoron aikana tehtäviä äänestyksiä, onko osallistujat samaa mieltä eri mieltä, tai se voi olla myös vaikka palautekyselyä puhujasta hänen keynote-osuuden jälkeen. Saavutettavuus tarkoittaa digiympäristöjen esteettömyyttä. Tällä saavutettavuudella tarkoitetaan sitä, että miten esimerkiksi näkövamman omaava henkilö pystyy hyödyntämään sitä virtuaalitapahtumaa omia apuvälineitä käyttäen.